juhlallisuuksiin. Ja tässä tasavallan presidentti Sauli Niinistö saapuu linnaan. Huomasitte, tuossa autossa oli pelkästään vaakuna rekisterikilpenä. Se symboloi myöskin presidenttiinstituutiota. Punainen matto odottaa presidenttiä ja tohtori Jenni Haukiota. He ovat tulleet tuossa hetki sitten tuonne presidentin linnaan. Are you listening? Damn. Ja sitten tuleva tasavallan presidentti Alexander Stubb on myöskin saapunut presidentin linnaan jo. Tässä näin. Ja Susanne Innes Stubb, hänen puolisonsa. Ja tuolta presidentin linnasta presidentit sitten lähtevät liikkeelle kohti eduskuntaa, missä valta vaihtuu. Ja valtahan vaihtuu sillä hetkellä, kun Alexander Stubb on antanut tämän juhlallisen vakuutuksen eduskunnalle. Se on se hetki. Se voidaan tiettyyn sekuntiin katsoa, että tässä kohtaa se tapahtuu. Mukaan Porvoon valtiopäivillä taisi olla 1809, kun Aleksanteri ensimmäinen oli keisarina, oli tulossa valtiopäiville, niin hänen majapaikastaan johti puinen jalkakäytävä valtiopäivä, tai niitä taidettiin maapäiviksi sanoa vielä silloin, että hän ei likastaisi kenkiään, kun hän kulkee sinne, ja kukaan kuolevainen ei saanut kävellä sitä samaa jalkakäytävää, mitä keisari käveli. Kyllä, ja tässä on niin sama ajatus siitä, että arvokkaimmalle henkilölle turvataan sitten mahdollisimman sujuva ja arvokas kulku. Kyllä. Eli täällä presidentin linnassa Mauno Koivisto oli viimeinen presidentti, joka siellä asui, ja hänkin muutti sitten loppukaudellaan Mäntyniemeen, joka on presidentin virka-asunto nykyisin. Koivisto ehti siis asua Mäntyniemessä hetken ennen Martti Ahtisaarta. Tämä presidentin linna valmistui vuonna 1820 alun perin kauppiaan ja laivanvarustajan asuintaloksi ja liiketiloiksi. Ja sitten Venäjän vallan aikana linna myytiin jossain vaiheessa keisarin Helsingin asunnoksi. Linna oli myös ensimmäisen maailmansodan aikana sotasairaala ja se kunnostettiin presidentin linnaksi vuonna 1921. Odotamme siis nyt presidenttien lähtevän kohti eduskuntataloa. Ja nyt tosiaan näemme presidentit, he matkustavat samalla autolla ja heidän puolisonsa ovat jo lähteneet kohti eduskuntaa, missä tämä vallanvaihto tapahtuu. Ja näin tasavallan presidentin ja tulevan presidentin puolisot juuri eduskuntaan menossa sisälle puhemiehen aukiolle. Heitä oli vasta siinä, oli vastassa Tarja Filatov, toinen varapuhemies, hänet ainakin siinä huomasin. Ja nyt odotamme presidenttien lähtöä. Kas näin. Matka taittuu kohti eduskuntaa ripeästi, sillä muu liikenne on tällä hetkellä tältä reitiltä hetkeksi estetty. Nyt tässä vaiheessa, kun meillä on edelleen Sauli Niinistö tasavallan presidenttinä, vaalit on pidetty ja näin poispäin, mutta onko vielä jotakin, mikä olisi tässä vaiheessa hyvä muistaa presidentin vaaleista ennen kuin vaalit voittanut Alexander Stubb ottaa tasavallan presidentin tehtävää vastaan? No ehkä sellainen asia, että silloin kun tämä vaalitulos julkaistiin, niin vähän tuotin voimakkaasti esille, että onko kansa nyt jakautunut, kun oli kuitenkin puolet ja puolet suurin piirtein. Niin jos kuitenkin ajatellaan näitä ehdokkaita, jotka olivat toisella kierroksella, niin he olivat monessa suhteessa kuitenkin aika samankaltaisia arvopohjaltaan, poliittista näkemyksiltään. Toki erojakin jonkin verran oli, mutta tässä suhteessa niin ajatus siitä, että nyt jotenkin puolet kansasta olisi Alexander Stubbin takana ja puolet ei olisi, niin tämä on ehkä sellainen ajatus, jonka haluaisin tässä kohdin niin kuin, nostaa esille siitä, että se ei kyllä pidä paikkaansa. Meillä on hyvin arvokeskustaa edustava presidentti, joka varmasti tavoittaa hyvin laajasti meidän kansan eri kerrokset.
aikaisemmalle kohti eduskunnan pihaa. Ja tässä eduskunnan edustallahan on K.J. Ståhlbergin ja Per-Evin Svinhufvudin patsaat myöskin, eli Suomen tasavallan varhaiskauden presidenttien patsaat. Molemmilla presidenteillä on silinterihatut, jotka ovat juhlava osa pukuja. Tässä puolustusvoimaan komentaja kenraali Timo Kivinen ja Helsingin varuskunnan päällikkö eversti Matti Honko tervehtivät. Kivinen tässä saattaa presidenttejä. Jääkärypytti kunniakomppania ja kaartin soittokunta asetettu ylipäällikön tarkastusta varten. Hyvää päivää, kaartin kunniakomppania. Hyvää päivää, herra tasavallan presidentti! Näin kunniakomppanian tarkastus nykyisen tasavallan presidentin toimesta on suoritettu. Kunniakomppanian päällikkö kapteeni Jukka Saarela ilmoitti kaartin jääkärirykmentin kunniakomppanian ja soittokunnan presidentille. Kaartin soittokuntaa johtaa soittokunnan päällikkö musiikkimajuri Jaakko Nurila. Ja presidentit tervehtivät sitten myös kaartin jääkärirykmentin lippua tuon kunniakomppanian tarkastuksen alkuvaiheessa. Ja nyt yhtä jalkaa eduskuntaan, Suomen kansanvallan pyhättöön. Alexander Stubb antaa siellä juhlallisen vakuutuksen Suomen kansalle, jota Suomen kansan puolesta kansanedustajat eduskunta ottaa vastaan. Varapuhemies Paula Risikko ja toinen varapuhemies Tarja Filatov ovat presidenttejä vastassa ja Mika Koskinen, ulkoministeriön protokollapäällikkö. Hän johtaa juhlamenoja täällä eduskunnassa. Tino Savolainen, presidentin ensimmäinen adjutantti siinä myöskin ja tässä puolustusvoimaan komentaja Timo Kivinen. Hän on komentaja vielä tämän kuukauden ajan. Eduskunnan marmoriportaikko. Yliverastomestari Tommi Halme saattelee seurueen kohti istuntosalia. Presidentin kolme adjutanttia kaikki siirtyvät tasavallan presidentin Sauli Niinistöltä Alexander Stubbille, eli he edustavat sitä instituution jatkuvuutta.
että pitää ruveta neuvottelemaan Venäjän kanssa. Ja tässä vielä on varauduttava siihen, että Vladimir Putin koettelee vielä erikseen Alexander Stubbia uutena presidenttinä. Eli tässä eletään ymmärtääkseni vähän tällaista epävarmaa aikaa, ja tämä on se perintö. Tämä uusi ulkopoliittinen ympäristö on se perintö, jonka Niinistö sitten siirtää tuossa Stubbille. Kiitos. Siirrymme eduskunnan saliin. Tässä presidenttien puolisot, tohtori Jenni Haukio ja Susan Innestup, odottivat juhlatilaisuuden alkua. Hallitus on tuolla ministerin aitiossa jo paikallaan, kuten myös puhemies korokkeellaan ja eduskunnan pääsihteeri. Jussi Halla-aho tässä eduskunnan istunnossa kertoo eduskunnalle, että uusi presidentti on saatu. Ja tässä sitten Tarja Halonen, presidentti, joka päätti toimikautensa 12 vuotta sitten, jolloin Sauli Niinistön toimikausi alkoi, ja Pentti Arajärvi, professori emeritus, hänen puolisonsa. He ovat kunnioittamassa tätä juhlatilaisuutta myöskin. Kunniavieraat eduskunnan ensimmäisellä lehterillä ja diplomaattikunta sitten tässä osassa eduskunnan lehteriä. Nythän diplomaattikunnassa on myöskin sellaisia suurlähettiläitä, jotka eivät ole joilla ei ole asemapaikkana Helsinki, vaan he ovat tulleet esimerkiksi Tukholmasta, Lontoosta, Moskovasta tätä tilaisuutta varten, eli sellaisia maita, joilla ei ole vakituisesti täällä suurlähettilästä tässä asemapaikassa. Tässä oikealla ministeri aitio, Arto Satonen työministerinä tässä etualalla, pääministeri Petteri Orpo. Hän puhuu tänään myöskin näissä juhlatilaisuuksissa presidentin linnassa, kun vanha ja uusi presidentti kohtavat hallituksen ja virkakunnan. Riikka Purra, Anna-Maja Henriksson, RKP:n puheenjohtaja, Sari Essayah ja kristillisdemokraateista. Eli tässä on tuo nelikko, joka johtaa hallitusta. Sanni Grahn-Laasonen, Antti Häkkänen puolustusministeri, Leena Meri oikeusministeri, Ville Tavio ulkomaankauppaministeri ja Lulu Ranne liikenneministeri näkyy siellä toisessa rivissä. Edustajat ovat ottaneet paikkansa tässä salissa ja nyt Mika Koskisen protokollapäällikön ja varapuhemiesten johdolla presidentit tulevat saliin. Edustajat kunnioittavat tapahtumaa sisääntuloa seisaltaan. Ja tässä näette, Alexander Stubbilla on jo presidentin kaikki arvomerkit tuossa frakissaan. Puhemies Jussi Halla-aho perussuomalaista ja pääsihteeri Antti Pelttari. Suomen perustuslain 56. pykälän mukaan ryhtyessään toimeensa tasavallan presidentin tulee tänään eduskunnan edessä antaa perustuslaissa säädetty juhlallinen vakuutus. Sitä varten olen kutsunut eduskunnan tähän täysistuntoon. Ennen kuin pyydän arvoisaa virkaan astuvaa tasavallan presidenttiä täyttämään tämän perustuslain määräyksen, annan puheenvuoron tasavallan presidentille. När republikens president tillträder sitt ämbete ska jag enligt 56 paragrafen i Finlands grundlag idag inför riksdagen avge sin i paragrafen föreskrivna högtidliga försäkran. I detta syfte har jag sammankallat riksdagen till detta plenum. Innan jag ber ärade republikens tillträdande president efterkomma denna bestämmelse i grundlagen, ger jag ordet till republikens president. Arvoisa puhemies, arvoisat Suomen kansan edustajat, ärade talman, ärade representanter för Finlands folk.
Kaikki on muuttunut, eikä mikään ole muuttunut. Elämme uudenlaista ajanjaksoa. Ihmisten mielissä sota, rauha ja turvallisuus ovat nyt painokkaasti läsnä. Kaikkien olemista varjostavat ilmastonmuutoksen vaikutukset. Kuva tulevaisuudesta ei enää olekaan totutuin tavoin yksinomaan odotusta paremmasta, vaan yhä useammin toivomusta pahemman välttämisestä. Kaikki on muuttunut. Teknologian kehitys on ollut huimaa ja tahti näyttää vain kiihtyvän. Automaation ja robottien jälkeen elämme tekoälyn läpimurron aattoa. Kuinka pitkälle se vie tai korvaa ihmisen, on vielä arvailujen varassa. Tavoitteena on ollut helpottaa ihmisen elämää. Fyysinen rasitus lieneekin vähentynyt, henkinen paine taas kasvanut. Valitettavasti myös tuhoamisen teknologia on kehittynyt, droonit ja miehittämättömät aseet, nuo salakavalat toimijat, tekevät tuloaan. Ympäristöteknologia sen sijaan nostattaa toiveita, ehkä kyetään korjaamaan teollisen teknologian jälkiä. Mikään ei ole muuttunut. Tällä tarkoitan ihmismielen sisintä, tunteita ja tuntemuksia. Ne kaikki ovat tuttuja vuosituhansien takaa. Rakkaus, viha, kateus, myötätunto, vallanhimo, alistuminen, sotaisuus, rauhantahto. Ovat kaikki kuvattu vaikkapa jo hellenistisessä kirjallisuudessa. Ihmiskunta ei ole ihmiselle uutta sisäistä asennetta luonut, eikä vanhasta luopunut. Vanhat tunteet ja tuntemukset, se muuttumaton, hallitsee yhä kehittyneempää välineistöä, sitä muuttunutta. Allt har förändrats, inget har förändrats. De gamla känslorna och förnimmelserna, det som inte har förändrats, styr över allt mer avancerande system och utrustning. Det som har förändrats. Arvoisat kuulijat, seuraamme päivittäin tarkoin, mitä presidentti Biden, presidentti Putin tai presidentti Xi ovat sanoneet, tai miten ex-presidentti Trump valtaan pyrkii. Seuraamme, kuinka heidän ulostuloillaan on suuri vaikutus ajatuksiimme ja olemiseemme. Meidän kaikkien 8 miljardin ihmisen. Jos on käynyt perusteellisia ja luottamuksellisiakin keskusteluja noiden johtajien kanssa, tulee toteamaan, että heillä, kuten kaikilla, on taustalla omat sisimmät tuntemuksensa ja että ne myös vaikuttavat ratkaisuihin. Tässä suhteessa diplomatia on myös yksilölaji. Suomi on ollut joukkuetoimija. Pienten maiden tavoin korostamme monenkeskeisyyttä ja YK:n asemaa. Euroopan unioniakin voisi kuvata useiden keskeiseksi järjestelmäksi, ja siihen olemme luottamusta asettaneet. Erityisesti YK:n turvallisuusneuvoston kyvyttömyys tai haluttomuus löytää ratkaisuja on syönyt koko järjestön arvovaltaa. EU-piirissä taas turvallisuusyhteistyö on polkenut paikoillaan. Ulko- ja turvallisuuspolitiikassamme päädyttiinkin viime vuosikymmenellä turvallisuutta täydentämään muilla sopimusjärjestelyillä. NATO-kumppanuutemme edistyi maksimiinsa. Syntyi kahdenvälisiä sopimuksia kymmenkunnan maan kanssa ja samanmielisten maiden ryhmittymiä, kuten tiivistyvä yhteys Pohjoismaiden kesken sekä Nordic Baltic ja CEF-yhteistyö. Tämän vuosikymmenen alussa Venäjän julma hyökkäys Ukrainaan muutti ratkaisevasti turvallisuustilannetta koko Euroopassa. Suomessa vastaus haettiin hakeutumalla NATOon ja neuvottelemalla sen jatkoksi DCA-sopimus Yhdysvaltojen kanssa.
Vaikka tuo sopimus on kahdenvälinen, sillä on selvä vuorovaikutus muihin vastaaviin sopimuksiin. Kaikki tämä on tehty liki yksimielisesti. Olen pitänyt itseisarvona, että eteneminen tapahtuu harkitusti ja välttäen ristiriitoja. Niihin ei pienellä maalla ole oikein varaa. Ehkä tehtäväkseni on aina silloin tällöin jäänyt yhteisymmärryksen etsiminen, joskus jopa hallitusten sisältä, usein eduskunnan oppositiotakin kuullen. Monien mielestä meidän olisi pitänyt hakeutua NATOon jo ajat sitten. Se oli arvokasta ajattelua. Siihen ei tosin olisi ollut yksituumaisuutta, tuskin edes enemmistöä ennen kevättä 2022. Jälkikäteen voisi todeta, että haettiin, kun se osoittautui välttämättömäksi. Samaten vaikuttaa, ettei mitään korvaamatonta kuitenkaan sitä ennen menetetty. Arvokkainta on ollut se, että vuosikymmenet säilytimme ja kehitimme puolustustamme niin, että uudet NATO-kumppanimme näyttävät pitämään meitä nyt suorastaan mallina. Suomen turvallisuuden perusrakenteet ovat nyt mahdollisimman vakaassa asennossa. Toimintamallit ja tavat niiden sisällä ovat huolellisen harkinnan alla. Niistä huolehtiminen on seuraava tehtävä. Nyt tunnetaan huolta Yhdysvaltain vaaleihin liittyen NATOn tulevaisuudesta. Kommentti "They must pay their bills" on varmaankin muotoiltu kotimaiseen käyttöön, mutta eurooppalaisilla jäsenillä on monia syitä se kuulla. On korkea aika havahtua rauhantilan varmistamiseen ja siis voimistua. Varmaa on, että kaikki jatkaa muuttumistaan ja ehkä entistä nopeampaan tahtiin. Se vaatii joustavaa ja nopeaa mukautumiskykyä. Sitä Suomella on ollut esimerkiksi NATOon hakeuduttaessa. Varmaa on myös, että paljon pysyy se ihmismieli. Diplomatia on edelleen myös yksilölaji, joka vaatii hienovaraisuutta. Siten pienikin tulee kuulluksi. Det som är säkert är att allt kommer att fortsätta att förändras, och kanske i allt snabbare takt. Det kommer att krävas flexibilitet och förmåga att anpassa sig snabbt. Det har Finland gett prov på, till exempel när vi sökte om medlemskap i NATO. Det är också säkert att mycket kommer att förbli oförändrat, såsom människosinnet. Diplomati är fortfarande en individuell gren som kräver subtilitet. Tack vare den kan även det minsta göra sig hörda. Viimeaikainen esimerkki tästäkin. Balticconnectorin rikkoutuminen oli dramaattinen ja suuria tunnekuohuja nostattanut tapahtuma. Asian selvittelyssä on edetty muidenkin yllätykseksi. Ei ääntä nostamalla, vaan kaikkien toimijoiden hienovaraisella, mutta päättäväisellä työllä. Arvoisat Suomen kansan edustajat, moni meistäkin on jäänyt kummastelemaan, miten Suomi on ollut pitkään kärkijoukossa, mitataanpa maailmalla, mitä tahansa hyvää. Jotain kummaa siinä on, kun on oltu vähän vaatimattomia ja sellaisia, että jalat maassa vain. Vai siitäkö se menestyksen syy onkin tässä perisuomalaisuudessa? Kyllä tämä maa on arvoilla rakennettu, luottamuksella itseensä ja toisiinsa. Ottaen vastuun itsestään ja muista kukin mittansa mukaan ja tuntemalla, mikä on oikein tai väärin. Sellainen on maailman onnellisin kansa. Arvoisa seuraajani, kansan kosketus, sen tekin olette kohdanneet vaalikentillä. Kampanjatiimelyksessä se ilahduttaa ja kannustaa, hiveleekin. Mutta syntyy arvo, joka jättää pysyvän jälkensä,
alati syvenevän tunteen. He luottivat minuun, minä olen siinä kiinne. Tämän tulette kokemaan, kansan kosketus on unohtumaton. Kansalle haluan esittää kauniin kiitoksen, kohdalleni osui saada kosketuksenne. Teille, uusi presidenttimme, olemme mukananne. Jag vill framföra mitt uppriktiga tack till Finlands folk för att jag fick uppleva kontakten med er. Till er, vår nye president, jag vill säga, vi står vid er sida. Toivotan teille voimia ja viisautta näinä vaikeina ja arvaamattomina aikoina. Uskon teidän saavuttavan kiitokset luottamuksen luomisesta oikeuden tuntoisesti ja vastuullisesti. Näin tasavallan presidentin puhe eduskunnalle, ja puhemies Jussi Halla-aho vastaa presidentin puheeseen. Arvoisa tasavallan presidentti, ärade republikens president. Esitän teille Suomen eduskunnan puolesta arvostuksen ja kiitollisuuden osoituksen. Olette palvelut isänmaatamme muuttuvina ja haastavina aikoina vastuuntuntoisesti ja Suomelle arvostusta tuoden. Astuitte virkaanne tasan 12 vuotta sitten tässä samassa paikassa. Viran otitte vastaan keskellä eurokriisiä. Myöhemmin maailma oli pandemian kourissa, ja nyt Venäjän hyökkäyssota Ukrainassa on jatkunut yli 2 vuotta. Tällä on kauaskantoiset seuraukset turvallisuuteemme ja tapaan, jolla ajattelemme ulko- ja turvallisuuspolitiikasta. Ajattelutavan muutos niin kansassa kuin päättäjissäkin vei meidät Pohjois-Atlantin liiton Naton jäseneksi huhtikuussa 2023. Kun Venäjä aloitti hyökkäyksensä Ukrainaan helmikuussa 2022, sanoitte tässäkin salissa lukuisia kertoja toistetut sanat. Nyt naamiot on riisuttu, vain sodan kylmät kasvot näkyvät. Tyynet, mutta samalla lujat sananne jäivät koko kansakunnan muistiin dramaattisuudessaan. Kun media kyseli NATO-jäsenyyttä harkittaessa Venäjän mahdollisista reaktioista, totesitte, että Suomen hakeutuminen NATOon on seuraus Venäjän omasta toiminnasta, ja kehotitte venäläisiä katsomaan peiliin. Dessa genomtänkta uttalanden avspeglar er starka personlighet. Folket kan utan svårighet identifiera sig med era ord också i svåra tider. Maktbefogenheterna har förskjutits genom ändringar av grundlagen, men presidenten är fortfarande en stor auktoritet. Kautenne päättyessä ajat ovat hyvin erilaiset kuin aloittaessanne 12 vuotta sitten. Se päättyy aikaan, jolloin Suomi on sotilaallisesti liittoutunut. Olimme toki puolemme valinneet viimeistään Neuvostoliiton kaaduttua, mutta nyt asia on saanut muodollisen sinetin. Liittolaisuus edellyttää uutta lainsäädäntöä. Vakuutan, että eduskunta tekee töitä ripeästi tarpeellisten lakien säätämiseksi ja sopimusten toimeenpanemiseksi. Esimerkkinä mainittakoon DCA-sopimus Yhdysvaltain kanssa. Arvoisa tasavallan presidentti, seuraajanne Alexander Stubb on kirjoittanut, että jokainen poliitikko on oman aikansa vanki. Usein tapahtumat muovaavat poliitikon, ei päinvastoin, Stubb jatkoi. Edellä mainitsemani tapahtumat ovat varmasti muovanneet myös teitä. On viisautta ja rohkeutta sopeutua ympäröivään aikaan ja käyttää kertynyttä kokemusta oppina. Te olette ollut ehkä sellaisten tapahtumien vanki,
joihin emme ole voineet vaikuttaa, mutta ette ole alistunut vangin rooliin. Olette kautenne aikana rakentanut myös uusia ja hyviä tapoja luomalla omia sanojanne lainaten lakiin perustumatonta parlamentaarista katetta. Tästä esimerkkinä mainittakoon pari kertaa kaudessa koolle kutsumanne eduskuntaryhmien puheenjohtajien keskustelutilaisuus, jossa pohditaan ajankohtaisia aiheita ja vaihdetaan ajatuksia. Vaikka tapa on ollut tätä niin sanottua lakiin perustumatonta katetta, se on varmasti hyödyttänyt teitä, presidentti-instituutiota sekä eduskuntaa ja lisännyt kummankin arvovaltaa. Esitänkin pian virkaansa astuvalle seuraajallenne Alexander Stubbille toiveen, että tämä hieno tapa saisi jatkoa. Eduskunnan ja presidentin välitön yhteistyö korostuu nopeasti muuttuvassa ajassa. Ärade republikens president, ni har sagt att ni respekterar den finländare som gör sin plikt utan att göra väsen av sig. Lika väl respekterar ni den finländare som inte är som alla andra och som går sin egen väg. Vi behöver summan av alla dessa olika sätt att vara finländare. Vi behöver fördomsfria framåtsträvare med nya idéer och vi behöver också helt vanligt träget folk som kan omsätta idéerna i praktiken. Teidät voinee laskea kumpaankin kuvaamaanne joukkoon. On aika ideoille sekä työlle ideoiden toimeenpanemiseksi. Olette myös ottanut puheissanne kantaa tilanteisiin, joissa eduskunta tai valtioneuvosto ovat olleet jumissa. Joskus on hyvä vihjaista, että nyt on tekemisen aika. Kansa on nähnyt tällaisen oikeassa paikassa ja oikeaan aikaan tehdyn viestinannon hyvänä johtajuutena, ja teihin onkin luotettu ennätysmäisin kannatusluvuin. Viime elokuussa julkaistun kyselyn mukaan kansa nimeää teidät kaikkien aikojen parhaaksi Suomen tasavallan presidentiksi, ja Suomen historiassa on melko kovia kilpailijoita. Lausun kiitoksen sanat myös teille, tohtori Jenni Haukio. Olette esimerkillisesti toiminut tiiviisti Suomen kirjallisuuskulttuurin parissa kauden aikana, samalla tukien tyynellä ja vakaalla luonteellanne presidentin työtä. Presidenttiperhe sai myös perheen lisäystä kauden aikana ja onnittelen siitä lämpimästi. Toivotan kaikkia hyvää perhe-elämään. Arvoisa tasavallan presidentti, olette jatkossakin merkittävä valtiollinen vaikuttaja ja henkilö, johon luotetaan. Toivon, että annatte arvokkaan kokemuksenne ja osaamisenne myös tulevaisuudessa kansakunnan käyttöön. Pyydän saada kiittää Suomen kansan ja sen edustajien puolesta suuriarvoisesta työstänne maamme ja sen kansan hyväksi. Toivotan teille voimia ja terveyttä jatkoon. Kiitos. Näin puhemiehen puhe, ja sitten tullaan tähän huippuhetkeen, eli tasavallan presidenttiys vaihtuu Sauli Väinämö Niinistöltä Kajöran Alexander Stubbille. On juhlallisen vakuutuksen aika. Pyydän nyt teitä, arvoisa virkaan astuva tasavallan presidentti, antamaan perustuslaissa säädetyn juhlallisen vakuutuksen. Jag ber nu er, ärade republikens tillträdande president, att avge den i grundlagen föreskrivna högtidliga försäkran. Minä, Kai-Göran Alexander Stubb, jonka Suomen kansa on valinnut Suomen tasavallan presidentiksi, vakuutan, että minä presidentin toimessani vilpittömästi ja uskollisesti noudatan tasavallan valtiosääntöä ja lakeja sekä kaikin voimin edistän
Suomen kansan menestystä. Jag, Kaj-Göran Alexander Stubb, som av Finlands folk har valts till president för republiken Finland, försäkrar att jag i utövningen av presidentämbetet redligt och troget ska följa republikens konstitution och lagar samt efter all min förmåga främja det finska folkets välfärd. Valta Suomessa on vaihtunut. Uusi tasavallan presidentti Alexander Stubb.